No niin, Ari Hilli, onneksi alkoi ensinnäkin taitaa stipendi johdosta. Lätkä kysymys tähän, että miltä nyt tuntuu? No kiitos. Yllättävä valinta, tai minut yllätti, ja silleen hienolta tuntuu tuommoinen tunnustus. Sun käsien työ näkyy tuolla maailmalla, niin kuinka paljon sä seuraat entisiä valmennettavia ja esimerkiksi nyt sitten NHL:ssä? No kyllä tulee aktiivisesti seurattua ja tasaisin väliä jo laittaa jotakin viestiäkin sitten poikien kanssa spekuloi ja sillä lailla tietysti sitä ollaan niin kuin tukena ja hengessä mukana. Kyllä. No ei mitään, työ jatkuu. Tänään vastassa ässät. Miten sä oot valmistellut meidän maalevat kaksikon illan kamppailu? No ei, siis perustyö ollaan tehty ja katseltu videoita ja katsottu, miten ässät pelaa ylivoimaa. Että se on se meidän perusjuttu ja siihen sitten omat askelmerkit ja sillä lailla koetaan elää taas hetkessä ja taistella joka kiekosta. Sitten kysytään tämä, mikä on aina kysytty kaikilta. Nyt on ensimmäistä kertaa valmentaja tässä meillä penkissä, niin pelipäivän rutiinit. No, täytetään kokoonpanot ja käydään koiran kanssa kävelyllä ja päiväunit ja pikku välipala ja hallille. Loistavaa, tsemppiä Elan peliin. Joo, kiitos.